No niin, hyvää päivää taas YouTube. Minun nimeni on Unski ja minä tutkin hyvin paljon kaikkea. Mitä tuolla on? Mitä? Kenen jalat nuo on? Mitä? Kuvataanko mua? Mitä? Mitä? No minä ajatellut tulla. Kuka? Häh? Kuka mua oikein kuvaa? Mitä? Mitä? Maassa on jotain hyvää herkullista. Mitä? Mikä tämä on? Onko tää puntari? Mitä siellä on? Mitä? Elä mene sinne. Minne mä en saa muka mennä? Mitä tuolla on? Mennään perään. Joo, me kirjahyllyyn. Eli siis me otettiin kissa nyt tänne. Tossa oli toi pikkuinen sarjajuttu tossa alussa. Me otettiin kissa nyt sisälle ja tuntematon henkilö on tuossa. Missä Unskot menossa? No, mutta tästä tuli tämmönen video. Pikkuvideo. Ja kiitos, että katsoitte. Muistakaa tilata ja kommentoida. Toi oli mun kaveri. Muistakaa tilata ja kommentoida. Ja tykätkää totta kai tästä videosta. Se olisi sitten moikka!